No niin, siinä olisi Vesalle kahden seuraavan päivän työmaa, eli tuo terassin katto, levyt, niin ne pitäisi saada irti ja uudet levyt sitten tilalle sinne. Nyt on varattu sillä lailla kaksi päivää aikaa, että tämän päivän aikana pitäisi saada levyt pois sieltä ja huomenna sitten uudet levyt paikalle. Tuolta se nyt näyttää tällä hetkellä. Jos mennään katsomaan tuosta sisäpuolelta vielä, niin nehän on aika huonon kuntoisia. Ne on tuommoisia maitoontuneita ja sitten kun tänne on päässyt vähän kasvit kasvamaan sisälle köynnös tuosta ulkoa, niin ne on likaisia ja osin rikkinäisiäkin. Niin. Vanhat PVC-muovilevyt pois ja uudet tilalle. Tarkoitus olisi laittaa siihen tuo niin savuvärinen levy. Katsotaan miten onnistutaan.
sen näköinen se olisi nyt vaan vähän hiotaan noita pohjia ja sitten laitetaan uusi maali ja annetaan yön yli kuivua sen ja sitten ruvetaan huomenna aamuna haetaan siihen levyt ja laitetaan paikalle. Sisäpuolelta se nyt on tuon näköinen sitten. Nyt hiotaan vähän noita ja sitten otetaan ja maalataan ne. Toivottavasti saadaan tehtyä kaikki hommat puolen päivän mennessä suunnilleen, että kerkiä maali vielä ennen ilmojen jäähtymistä niin kuivuakin. Siinä se nyt on. Ei oo kattoa terassin päällä. Toivottavasti ei tule vettä. No niin, nyt terassin puitteet olisi maalattu. Siellä on nyt kaksi alinta listaa vielä, poikkilistaa, jotka pitää tuonne saada paikalle tuolla maalattuna. Valmiiksi kun jouduttiin uusimaan kokonaan, niin mä nyt laitan ne tuonne ainakin paikalle, niin tuonne paistaa aurinko vielä tuonne ylös, niin näkee vähän miltä se näyttää. Sitten kun se on valmis.
No niin, siinä mulla olisi nyt savunharmaa pleksi tuonne niin terassin kattoa varten. Sitä pitää, se on 3 metrin ja 2,5 metrin pitää olla, niin sitä pitää nyt sahata 50 senttiä pois. Ja mulla on rälläkkä tuossa, jolla mä yritän sen tehdä. En ole ikään ennemmin tehnyt, mutta katsotaan, lähteekö se menemään. Täytyy pikkusen harjoituspalaa vetää ester reunasta ja katsoa, että miten se syö. Ei muuta kuin tuumasta toimii. No niin, sitten alkaa katon pleksi katolle pleksi. Thank you.
laittanut vielä viimeistä levyä vaille, niin tuosta pitää 7 harjaa saada leikattua mukaan tuohon vielä, niin saadaan tuonne katolle sitten. Sitten tehtyä, niin sieltä puuttuu tuommoinen pala tuolta reunasta. Minä se mittasin, että 7 harjaa siihen pitää saada. Katsotaan miten sahaaminen onnistuu.